No niin, ilta, ja mulla oli tuossa teknisiä ongelmia ton editin kanssa sillä lailla, teknisiä ongelmia, että mulla oli, ei ollut nettiyhteyttä, niin sen takia mun video ei ole tullut, mä oon yrittänyt ladata, niin ei ole tullut video, nyt mä lataan nyt sen videon. Nyt mä laitan videon, kun mä unohdin katsoa sitä videoa, kello on ton verran tossa, ja justiin loppu toi elokuvakin, toi Kalteva torni loppu. Ihan just tässä on lopputekstit menossa taustalla, ja mä näytän nyt niitä lopputekstit menossa, ihan jees elokuva. Ihan jees elokuva, ja mitähän mä sitten teen, kun mä katsoin elokuvaa, niin mä söinkin tossa, niin mitäs on tehty? 50 minuuttia rullasin kuntopyörällä, että pää on märkä. Pää on märkä, niin 50 minuuttia vedettiin kuntopyörällä, vedettiin 50 minuuttia kuntopyörällä. Siinä on kuntopyörä nyt siinä. Siinä on kuntopyörä, ja se on vedetty fillarilla 50 minuuttia. Siitä se lähtee, kun pimeätäkin tulee tosi nopeasti, niin ei oikein ulkoileen pääse, niin mä sitten ajattelin, että kun mä oon syönyt, niin mä voisin rullata pitkästä aikaa kuntopyörällä, nyt se on tehty, otin niskasta kiinni ja kuntopyörällä. Ihan jees, 50 minuuttia rullattu kuntopyörällä, se on kova saavutus näin pitkän tauon jälkeen, kun mä oon pyöräillyt, enkä ole kuntopyöräillyt, niin nyt se on taas ihan jees. Jonkunlaisessa kunnossa on, eikä silloin, vaikka kun pyöräilin, niin ei alkanut heti tuleen kunnon hiki, joutui kyllä sitä ainakin puoli tuntia meni ennen kuin alkoi hikoileen kunnolla. Tai no en mä tiedä puolessa tunnissa, mutta ainakin siinä heti sen, niin ainakin vartissa sen jälkeen. Ja yksi juomapullollinen meni vettä sitten naamariin tuossa. Kun mä pyöräilin tossa, niin teki kyllä hyvää pyöräillä pitkästä aikaa. Täytyy jatkossakin pivenemiin iltoihin, että silloin kun on menossa suihkuun, silloin kun on sinne hetki, niin mä kuntopyöräilen. Nyt mä otan sen itselle tähän kuntopyörän, tuon sen tähän sitten tuonne. Kuntopyörän tähän sitten, että sillä pyöräillään. Ja tällaista. Ja toivottavasti toi video nyt tulee, kun mulla ei ollut nettiyhteystä oli tietokoneessa, kun se automaattisesti tää tietokone. Siellä se rullaa, se video rullautuu siellä. Tulemaan video sieltä luikattelee. Niin mulla ei ollut nettiyhteyttä tietokoneessa ollenkaan, niin sen takia se ei nyt tullut se video. Niin mä sitten editoin sen uudestaan ja laitoin nettiyhteyden, että on nettiyhteys. Kun se jostain syystä ei ollut nettiyhteyttä tietokoneessa. Se oli vaan lähtenyt luikauksella meneen toi nettiyhteys. Niin. Semmonen tapaus, ei mun on oikeastaan mitään ihmeempää, niin kohta tulee video, ja tääkin tulee kohtaan, ja sitten meikänen painuu suihkuun sitten, ja pääsee kattoo sitä putoustakin sitä, jotain muutakin sitten, täällä on vähän pesty pyykkiäkin sitten, että nyt on pyykit pesty, niin saa puhdasta sukkaa ja tollasta. Vielä olisi jonkunlaisesti pyykkiä tuolla pesemättä, mutta niistä ei sitten sen enempää niistä pyykeistä, mutta ei meikäsillä mitään sen kummempaa. Hyvin on mennyt tää päivä. Ihan mahtavasti. Mahtavasti on mennyt tää päivä tässä. Ja tällaista. Mites teillä muilla on? Oho. Mites muilla on lauantai luikahtanut menemään? Et meikäläisellä on ihan jees. Ihan jees. Mikä? Katsotaan mitä täällä tapahtuu. Ai täällä joku kommentoi, että sitten kun kiiltokuva tubettajalta tulee pumppu eli mikä? Sitten kun kiiltokuva tubettaja tulee pumppu eli lemiä esittävät kalorit vastaan lähetysten menestykseen rahahuolien yms se on silloin voi ja evvk mestari sentään aina
aina ollut aito. Joo, semmonen, mutta ei nyt siitä kommenteista sen enempää, niin lukasinpahan semmoisen kommentin, mikä nyt ensimmäisenä sattui siitä tulemaan, mutta niin, ei tässä on ihan jees, jees, että nyt on kuntopyöräilty vähän sen ja ei muuta kuin videoita taas laitetaan eteenpäin ja tällaista, niin on ihan jees toi kalteva torni, suosittelen katselemaan. Kalteva torni, suosittelen. Marttis Suosalo tekee huikeen roolin, että on se hyvä, on se vaan hyvä. Joo, en mäkään sano mitään ihmeempää, tuli vaan tähän antaa pienen videon tästä teille, kun ei ole tullut videoa, kun kaikki tulee, että oletko lopettanut, kun ei videoa tule, niin tässä sä tulee kovaa vauhtia lisää tulee. Ja nyt ollaan kuntopyöräilty. Jep, mä kuntopyöräilenkin, kyllä sitä kun täällä kuntopyöräillään, mutta se on vähän jäänyt meikäläisenä, kun motivaatio on ollut hukassa. Oho. Pyöräily on ollut vähän motivaatio hukassa, kun ei ole ketään, ei ole nyt ollut sellaista, kuka pyöräilee, niin katsoo sitten. Ja kun talvikin tulee, niin ei VT talvella pyöräilee. Näin, se on vain kesällä pyöräilee, ei talvella. Se on sillä, että se on sanonut, että talvella se ei yhtään pyöräile, mutta kesällä sitten pyöräilee. Se on vähän siinä, että sitä ei saa pyöräilee vaikka tällaista. Niin. Ja nyt kun ei ole vielä päässyt luistelemaan vielä, en tiedä koska päästään luistelemaan. Päästäänkö ennen joulua luisteleen? Olisi hienoa päästä ennen joulukuuta luistelemaan, mutta todennäköistä se on, että ei me joulukuussa ennen joulukuuta. Tule nyt perkeleesi. Niin mä uskon, että me ennen joulukuuta päästä luistelemaan, kun se on huomennaan 25. päivä sitten. Lempi ja Sivin nimppareita vietetään tänään. Oikein hyvää nimppareita näille henkilöille. Ja mä uskon, että me päästään luistelemaan tuossa ennen joulua päästään luistelemaan ollenkaan joulukuuta, kun joulua, kun 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 5 päivää, tasan 5 päivää tätä kuuta, ennen kuin joulukuu alkaa, ennen kuin joulu on sitten joulu ovelle kolkuttaa, niin ei päästä sitten luisteleen. Ennen me luisteltiin jo ennen jo marraskuussakin kunnolla luisteltiin ennen, mutta nyt ei luistella. Me varmaan luistellaan tammikuun ensimmäinen päivä sitten vasta. Tai sitten, jos emme tänä vuonna luistella ollenkaan. Sekin voi olla, että tänä vuonna ei sitten tulekaan luisteluvideota sitten ollenkaan, kun ei tule pakkasta ja lunta. Mutta siihen nähden. Semmoinen tapaus. Eikö se ole mennyt hurjaksi tää ilmastonmuutos? Kyllä, on mennyt hurjaksi. Kyllä. Nyt kuivat naamaviin. Nyt tällaista, niin ei mulla. Sen kummempaa. Tässä on vielä, mitä mä keksin tälle päivälle, mutta mä painun nyt suihkuun ja alas rauhoittuu ja laittaan teille videoita tulemaan enemmänkin, niin ei muuta kuin oikein mukavaa illan jatkoa teille kaikille tasapuolisesti ja näillä mennään eteenpäin. Lauantai ja viikonloppu on ollut 5/5. Näihin kuvia koko viikkokin on ollut samanlainen. Jatkuu. Toivottavasti tuleva viikkokin on yhtä samanlainen, ennen kuin joulukuu alkaa ja joulun odotus, niin ennen kuin se joulu tulee, niin pitää olla 5/5 ja saada joulumieltä tulemaan niin näihin kuviin. Ja lunta saisi tulla, ettei ole nyt ennen kuin ulos kattoon, niin pimeetä, kun mennään kattoon tuonne ulos, niin ei, oho, niin eihän ulkona ole mitään muuta kuin kattokaa nyt, miten pimeitä täällä on. Ainoa mikä vähän valoa tuo, niin toi möllöttäjä tuolla.
toi kuu möllöttää ja tuo vähän valoa tähän arkiseen pimeyteen. Jos olisi enemmän valoa, niin tuon katuvalon loiste valaisis valkoiseen lumihankeen hienosti ja olisi enemmän valosaa kuin olisi lunta, mutta kun ei. Ei täällä nytkään ole kunnolla pakkastakaan, kun tässäkin pystyy ihan mukavasti olemaan tässä parvekkeella, kun avaa ton ikkunan, niin... Eihän tuolla edes kylmäkään tuolla ulkona. Pieni semmonen kylmyys on, mutta ei edes tuu kunnolla kylmä. Pitäisi olla kunnolla pakkasta, mutta kun ei sitä ole, niin sitä ei ole. Joo, ei tässä sen kummempaa, niin toivottavasti se talvi tulisi nyt äkkiä luikauksella, niin mä sitä odotan, että tulisi nytte. Saatais vähän muutakin videoa sitten, eikä aina vaan. Aina kun aika menee, niin sitten ei pääse, kun pimeys tulee niin nopeasti. Se tulee niin nopeasti. Ei tässä ole aikaa, kun se on mennyt 2, 4, 6 tuntia. 4 jälkeen alkaa jo pimeätä olemaan. Niin jos nukkuu liian pitkään, niin siinä ei jää paljon aikaa, kun 4 on niin pimeätä, että ei siellä pysty mitään valokuvia ottaa tai liikkumaan, kun vitti pimeässä liikkua. En ole pimeässä liikkuja. Mutta näin. Mutta ei tässä sen kummempani. Hyvää lauantain loppuiltaa kaikille tasapuolisesti näihin kuviin ja tunnelmiin. No niin, nyt meikäläinen sai videon valmiiksi, tossa pitäisi olla näkyä video täällä ja... Pitäisi video näkyä täällä justiin katsettavaksi, se tuli aika nopeasti toi video ja... Kun saatiin nettiyhteydet toimimaan, niin tuli video sitten nopeasti katsottavaksi. Ja tossa rupesin läräilemaan noita TV-kanavia, mitä tulisi TV:ssä, se ei tule yhtään mitään. Sitten huomasin, että ihan hyvän näköistä kuvaa toi HD-kuva on, mitä se tarjoilee toi TV-kanavat HD-kuvaa. Mutta en ymmärrä, mikä suomalaisia on, kun ei nyt pärjää. Suomi oli ihan, sanotaan, että... Veikö nyt norjalaiset tän naisten pienen hiihdon tossa ja oliko sitten joku, Suomi oli vasta 4. Suman kautta, miten Suomella lähti ihan naisten hiihdossakin, meni ihan lapaseen, se meni ihan mettään, meni sekin hiihto. Miksi ei Suomi pärjää noissa hiihdoissa? Kyllä Suomi on, se on vaan niin, että turha sitä urheilla, kun ei pärjää. Näin, mutta en mä ota siihen kantaa, että huonosti meni ja sillä siisti. Ei tullut mitallia. Näin vaan kävi. Ei ees tullut sitä jämämitallia, sitä pronssista jämämitallia. Tuli vaan 4. Ruotsikin oli parempi. No katsotaan nyt, monesko se Suomi nyt oli sitten naisten hiihdossa tuossa nopeassa. No, musta, minkä nopea hiihto tämä nyt oli, että monesko se Suomi nyt sitten kaiken kaikkiaan oli. Ei kun Venäjä voitti. Se olikin Venäjä, joka voitti. Ei ollutkaan Norja kuin Venäjä. Kyllä vaan suomalaisten urheilut on urheiltuja sillä siisti. Kun ei tuu mitallia, niin ei tuu mitallia. Sille vaan ei voi mitään. Se on nähty jo suomalaisten urheilut. Suomi on joskus ollut hyvä, mutta se ei ole enää. Ei Suomi voi sille mitään. Ei Suomi voi sille mitään, kun Suomi on paska. Kaikissa urheilussa. Niin sille ei vaan enää voi mitään, mutta ei sen enempää, että näin. Ei mun sen kummempaa, niin ajattelin vaan, että Suomi olisi pärjännyt tuossa nopeassa hihdossakin tässä, näin, että Suomi olisi pärjännyt, mutta... Joo, siellä joku veti perseelleen, joku meni ihan perseelleen, no se meni ihan, no niin, se meni, sillä meni sukset ihan perseelleen ja sitten se vielä... Takkuili suksien kanssa siinä ja näin. Mutta sellaista, just tässä katsoin, että monesko Suomi on tuossa kisassa, kun ei näytä yhtään, kun näytetään vain näitä voittajia sun muita, niin näyttäisi nyt piru, että monesko se Suomi 1, 2, 3, 4. Oliko se Suomi vasta 5? Monesko se sitten oli? Oliko se nyt 5? Kun ei tuosta tilastolistaa, kun näytetään saatana voittajaa niin perkeleesti. Näyttäisi nyt sitä... Monesko se Suomi oli, kun kiinnosti tietää? Näytän nyt sitä listaa, että ketkä on ne voittajat. Kun ei voi näyttää sitä suomalaista, miten paskasti sinä, miten lapaseen sinä meni toi hiihto. Mutta miten se meni? Täytyy näyttää. Ei sitä listaa tule. Miksei sitä listaa nyt tule?
on se nyt jännä, että kun mä oon ottanut, monesko, mikä on kisa tulos. Kun näytetään vaan näitä voittajia pelkästään. Ja muut on ihan no, muut, jos et voita, niin sitten kukaan ei kiinnostu. Näin, ei näytetty listaa. Ei ku... Suomi oli viides. Norjakin meni paremmin. Mä sanoin, että Norjakin voitti Suomen. Venäjä voitti, sitten oli kaksi ruotsalaista, sitten tuli Norja ja Suomi oli viides. Se meni ihan, jos se yksi ruotsalainen ei olisi kaatunut, niin Suomi olisi ollut ihan kuudes. Se olisi ollut ihan paska Suomi. Suomi olisi ollut ihan paska. Jos Suomi olisi hävinnyt ihan täysin olisi hävinnyt, jos se ruotsalainen ei olisi kaatunut. Näin. Se meni aika lapaseen, meni sekin hiihto, ei voi mitään. Näin se vaan menee. Turha kannustaa suomalaisia urheilussa, kun ei sit tuu mitään. Mä oon tän jo huomannut tän jo monta vuotta, että ei meistä suomalaisista ole urheilijoiksi. Se kannattaa todeta, että Suomi on urheilunsa urheilu ja se on näin. Ei mulla sen kummempaa. Mitä mieltä itse olet siitä, että onko Suomesta enää urheilijaksi, suomalaisista urheilijaksi, näihin kuvia tunnelemiin?